Mörsky Heikkiselle. Heikkinen takaisin Mörskylle. Tilaa on paljon. Nyt aukeaa keskeltä paikka ja Mika Halava on sen luokan mies, että hän painaa kiekon nähdäkseni Nielsenin längistä sisään. Todella paljon aukesi tilaa. Hokki mennyt 0-1 johtoon. Myöskin Sapkoa vastaan. Oi kun ampuu Halava hyvin ja kyllä siitä tekee Vaasan Sport maalin ja voi hyvänen aika, että oli hyvä veto Halavalta. Sitten Marlo Koponen, Tuukka Pulliainen. Voi hyvänen aika. Jos voi sanoa, että Tuton peli on tällä hetkellä sekaisin, niin se on enemmän sekaisin. Ai! Mitä tekee? J-Bone Winchester ajaa maalille, hukkaa kiekon, mutta jopa Laitinen päättää, että ei se mitään. Minä otan sen längeestä sisään. Petri Merivesta on Vainiolla. Vainiolla onnistuu. Voi, mikä virhe Jared Pollilta. Juuso Mörskylä on tilaa, hän lataa, mutta hyvin torjuu Simon Nielsen, mutta ei torju sitten Ari Gröndalin irtokiekkoa. Voi, mikä virhe Jared Pollilta hyökkäysalueella. Ja ihan hieno muuvi tuo double spinnerama maalin takana ilman muuta. Kannattaa katsoa Mikko Koivulta vähän esimerkkiä, miten se tehdään. Sieltä tulee sitten veto ja voi hyvänen aika, Eero Elokirja sitä itselleen maalimerkinen. Tämä ottelu on tilanteessa 1-4. Huhuhuhuhu. Pitäisikö ottaa selostamossa aika lisää? Tällä hetkellä kaikki rantapalloa pienempi menee Nielsenin maaliin. Sitten on niin selvä läpiajo Parkkosella, että harvemmin tällaisia näkee Parkkonen. Mitä Jarno Laitinen puuhaa? Mitä Jarno Laitinen touhua? En tiedä. Eikä oikeastaan kyllä en edes välttämättä halua tietää, sillä Arttu Niskakangas leipaisee siitä tyhjän rysän tämän kiekon. Jarno Laitinen makaa siellä edellä jäässä ja miettii, että voi äiti, miksei minulle kukaan opettanut, mitä tehdä reboundien kanssa. Ottelun 2 viimeistä minuuttia. Tuto koittaa 6-5 vastaan. Siellä on hyökkäysvoimaa tällä hetkellä ammeessa. Winchester, loistava veto, Tuto tekee maalin. Se on Jared Ball, ketä sen niittaa siitä alasaastaan. Ja näin ollen tämä ottelu on tilanteessa 3-4. 10 sekuntia, kyllä tästä vielä loppu saatiin tähän peliin. Ammu Vainiola, ja niinhän hän tekeekin, mutta ei kuitenkaan maalin kohti Pulliainen. Ja näin, Sport ottaa täydet pisteet. Hyvä taistelu. Tuto heräsi tähän peliin valitettavasti vähän liian myöhään. Tästä saatiin loistava loppu, pelinarvoinen loppu siinä mielessä, että lähtökohtaisesti mitkä jengit tänään kohtaisivat, niin